Joo, mut sunkka hei. Niin. Oisit nähnyt ne slöböt ja häblärit. Ai niin. Mä följäsin sitä skremmaa taapalepumista käbikseen, mut perkele se Bernardi vas konkkulesti ja meni slaafaa, kun jos se mutsi olisi hiffannut, että se on flänäs, niin se olisi saanut slaagi. Mä olisin tullut varmaan sokeeksi, kun mä olisin nähnyt. Mut kyllä snadis krabbikseskin on parempi kuin ihan klaarina, vai mitä? No sinä puhut varmasti kokemuksesta, mut sulla ei ole siis mitään muistikuvaa eilen sillan tai tämän päivän tapahtumista, eli miten sä tänne kumiveneeseen oot joutunut? Ollaanko me botskissa vai? No kumiveneessä. Kuule aika kaukana koti Suomesta, eli tällä hetkellä ajelehdimme moottorivian vuoksi kohti Hollannin rannikkoa. Ja ympärillä velloo pohjan meri. Minun nimeni on Jöstä Sundqvist, tämän Juopon Vetkulan, eli ohjelma-avustaja Arne Aperitiivi Tenkasen ohella kumiveneessä istuu myös maailman ympäri purjehtija Mika Kerava, tai oikeammin kai maailman ympäri prutkuttelija, koska tässä veneessähän on myös perämoottori. Nee, vaikka nyt on Motti Mäsonä, kun tää koikalo koetti kännissä kiskasta sen kylmänä käynyt. Sarskalainen. Helvetti, kun sä sokkailet ja sohlaat joka paikassa. Tietysti tästä lomareissustakin kertyy kunnon lasku Radiomafialle, kun me ollaan nyt, Arska, hyvin ansaitulla lomalla. Ai niin kuin leedinä vai? Kyllä. Tiedätkö muuten, mikä on yhden äänitarkkailijan mielestä loman tarkoitus? No, että ladataan vähän akkuja ja rentoudutaan ja... Ja vitut. Loman tarkoitus on vaan osoittaa työntekijälle, että firma tulee ihan hyvin toimeen ilman sua. Onks tää ajatus sen saman äänitarkkailijan aivoista lähtösi, joka joutui viettämään kesälomansa syyskuussa, kun sää muuttui sateisemmaksi ja uimarannallekin piti pukea villapaita päälle? Tai siis Mika niinku C-kirjaimella. Perkele mä arvasin, kun joku räpläs mun vyön kimpussa ja koitti avata metskäni, kun mä toisasin kaikessa rauhassa. Köllötteli tää kannella. Ja tsiikasi unes niitä slöböä ja häbläreitä. Niin. Joo, muten se on ollut minä hei. No kuka sitten? Sunkkamaa. Älä mä en ollut tää laivallakaan vielä sillä. Tietysti mä. No. Sinä. Pikku laiva, kokki ja kaikkien matkustajien kiva kaveri. Kyllä. Reino Rapatuutti alias Hilti. Sun oma onnen kantamoinen ja mies vailla omaa tuntoa. Räpläsit Arskan myötä. Niin, tai oikeastaan ilman omaa tuntosarvea. Kun meil meni Pertsakas kuule poikki se poikamies suhde. Tästä saa kivan. Et varmaan saa. Et pitihän mun hyvä mies sentään ne sun vehkeet tsekata, kun kerran tilaisuus tarjoutui. No voi vittu, ne oli mieshän mäkin vaan on ja vielä miesten mies. Täällä merillä heilut nykyisin. Niin ja nykyisin oikein merikarhu. Kun koko ajan pitää olla kuule käpelöimässä ja kähvimässä tai ainakin hikkaamassa sitä hunajapurkkiin. No varmasti. Karhu ja karhu. Niin, ehkä mä mieluummin olisi sitten vaikka se halin alle. Kun joku vaan oikein kunnolla rutistaisi tällaista reppalaa. No jostain vaan kalallista on sillä välillä, kun mä käyn spyttaamassa, kun sen verran keikuttaa tai spöijaa koko ajan. Aika iisesti voisi tiktaa. Älä nyt hyvä mies suorassa lähetyksessä ihan kaikkia selosta. Eli tämän kilpakumiveneen keula käbyssestä kömpi kannelle äsken keittiömestari ja varmasti monen muunkin alan monitoimimies Reino Repe Hiltunen, joka siis vastaa koko miehistön hyvinvoinnista. Ai jaa. Kyllä. No, minkähän takia mä voin pahoa jo pelkästään ajatuksesta. En tiedä. Vai eikö Vemakin ole aito stadin kundi? Niin. Kun yhdestä aidosta ei tulla sieltä trendikasta. Kun se snyki vosu vielä tsiikasta longaa tämän puntsariin spräädää sprikiin. Kato helvetti. No kun lyhtää kuule puntti, niin tulee stiliäksi. Löysivät toisensa. Niin kun se snäbä bläntsäri kaivarista. Kuka helvetti bläntsäri? Kun se heppu sekstäis mua heti, kun se hokas, että mä smykasin sitä pitskuun. Joo, niin, yrkkä vai? Perkele, kun sekin rupes homoilemaan, kun se broidik nekkas ja systeri simmas ja se ite vaan dokas. Mut Skolessa oli vielä ihan kondikses ja kiva kundi. Sit rupes homostelemaan. Mm. Tai mä muistan, kun Stubu rupes flekkaa sen fikkas ja vittu meidät nauratti, kun se byysat brennas ja yrkkä luuli, että siellä on skrebakki ruvella. Kun sillä oli vielä ne punaiset friidujen dongarit. Hyi helvetti. Ja slipoveri alla musta trintsi. Kyllä sulla on kavereita kanssa, jumala. Ja silloin jo sanottiin, että se on edestu enkeli ja takaa kuin mankeli. Kun sillä oli pöydänlevyinen perse niin kuin muillakin friiduun siihen aikaan. Vaikka yrkkä olikin ihan tavallinen sklodni. Mä just mennä se kysyä, että oli kundi saatana. Niin, tai niin me muut kun nyt kuviteltiin ennen kuin ne alkoi sit Silari Uskin kanssa tyylaamaan.
Tai tosta repestä tulee hän mieleen, että vanhakin paatti pystyy seilaamaan niin kauan, kun sen masto vaan pystyy pystyssä. Eli tämän ilmeisesti alkuperäisen stadilaisen mietelauseen myötä me pääsemme samalla myös tähän tämän illan varsinaiseen aiheeseen, eli yksin purjehdukseen, vaikka et sä yksin täällä purjehdikkaan. Mitkä tällä hetkellä edes purjehdin, vaan yrität käynnistää sitä perämoottoria. Miten sä, Mika, tulit valinneeksi tällaisen harrastuksen? No, oikeastaan siinä kävi kyllä niin, että harrastus valitsi mut. Tai yksi Himpäri Häku tai Vileni Jude kaappas mut väkisi yhdelle purjehdukselle. No. Kun siihen aikaan tässä Vakskis oli vielä ne alkuperäiset Markiisikankasta ommelut purjet, hei. Markiisikankasta? Kyllä. Mulla oli samasta matskosta mun ekat skolebyysä. Eli ne molskihousut, niin kuin mun mumma vain sanoi. Kuulun niistä housuista kyllä. Tai se väitti, että ne on terylleeni niin kuin muillakin. Se oli jo vanha ihminen tai gamla böönä. Ja bamlas muutenkin mitä mieleen juolatti. Kyllä, kyllä. Kun mummo sanoi mullekin, että kato, kun nuoruus on vaiva, mikä häviää sit iän myötä. Ja et se on makuasia, sanoi koira, kun takapuoltaan nuoli. No, jos nyt pysytään kuitenkin asiassa, eli ei anneta tänne luopporetkun juontajakollegaan kommenttia häiritä tätä keskustelua, niin mikä saa miehen tai miehen ja miehen sitten lähtemään myrskyävälle merelle ja useimmiten, kuten tälläkin kertaa, vielä moneksi kuukaudeksi? Perkele, sä puhut aikaisemmin vaan parista päivästä. Ei, kuukaudesta. Oliko tää vaan niinku joku sketsi taas? Kyllä me nyt 2-3 viikkoa ollaan tällä reissulla mukana ainakin. Eli perse. Tarja saa Ollin kanssa järkätä vaikka jonkun tietokilpailun sillä välin, kun me ollaan merillä. Eli eiköhän me jouluksi ehditä sentään takaisin Suomeen vai mitä maailman ympäri purjehtija Mika Kerava? No, se riippuu tai roikkuu siitä, että puhut sä nyt vuoden 98 vai 99 joulusta? 97. Vuoden kuluttua ollaan tällä menolla vasta jossain tuolla Tyynellä valtamerellä. No moottori käynti. Kun nyt on puolet enemmän painolastia. Kolperin piti vaan 200 kelloa keskellä aavaa ulappaa. Siis minä ja toi reissu. Joo. Vai miten tää Sivari ja herrasmies Hiltunesta kuvaili, et niinku kaksi käenpoikaa kaukana kaikesta kundit keskenään. Ja molemmat miettii mielessään, et kumpi on suurempi, reikä vai läpi? Siis oliko se niinku joku kysymys vai? Oli. Koska reikä on suurempi, kun siitä näkyy läpi. Tai se on ainakin Repe ja mun mielestä oikea vastaus, hei. Eli aivan yllättäen täällä Simonsen saatten tienoilla noussut myrsky tuntuu vain yltyvän ja olosuhteet, sääolosuhteet ovat hyvin vaikeat, kun kaiken keskellä pitäisi vielä pystyä ohjaamaan tätä venettä. Tosin kiinni pitäminen ja tämän aluksen tai kumiveneen kannella pysyminen on sikäli helpompaa, kun jokainen meistä on nyt kiinnitettynä valjailla veneen keulamastoon, vaikka siinäkin piilee sitten se vaara, että veneen kaatuessa ei ehkä ennätäkään irrottaa itseään, vaan jää veden varaan ja aluksen mahdollisesti upotessa painuu sen mukana pinnan alle, mutta kaveria ei tietenkään jätetä. Niin, ei ainakaan rauhaa. Rauhaan ei jätetä kaveria. Täälläkin tosi herrasmies on. Herrasmies. Kun tiedätkö sä, rakas ystävä, millainen on oikea aito Suomen ruottalainen herrasmies kavalieri? No millainen? Sellainen, joka vie tytön 3 kertaa ulos ennen kuin alkaa tekemään ehdotuksia hänen veljelleen. Vai niin? No tää oli vaan vitsi, no, tää niinku aika paljon liioteltu juttu, kun mä Likan kanssa ees lähtis ravintolaan. Niin, eikö se ole se sama Raikku tai Raine sieltä Vantaalta, kun miettii, että mitä se ostaa Sanopilleen synttärilahjaksi, kun sillä on jo kuulemma kaikkea. Niin. Niin yksi kimppa oli sit ehdottanut, että eikö varas hälytin on syvä lahja sellaiselle, jolla on jo kaikkea. Kyllä. Mutta tämä sama Raine kysyi sit siellä Radiomafian pikkujoulussa, että tietääks kukaan mikä on dementikkojen suosikki joululaulu? No, mikä? No tietysti, koska meillä on joulu. On se sit... On se sit aika epeli ja paha jätkä suusta. Oo, se on vähän kuin ton Repekin, hyvä suusta. Joo, niinku Imi just kertoi, että Raine kun tuuras sitä sen yhtä taksi kuski kaveria ja kuskas sit Hakunilaan jonkun Friidun, mikä riisu kyydinpäätteeksi pikkupöksyt pois ja näytti sille sitä maksuvälinettä. No. Niin Raine oli vaan tyynesti tokassu, et eiks olis yhtään pienempää hei. Ai tuolla kun hämärässä hytissä kanne alla touhuu, niin sitä ei huomaa, kun tulee niin huono olo. Sä oot ihan keltainen kasvaa. Huomasin kyllä. Mullakin oli kuule ihan kuralla maha.
oli. Ja vielä oksennusta täynnä. Et molemmista päistä oikein niinku purskahti painella paskat pitkin seinä. Älä puhu. Et en kyllä suosittelis ees pahimmalle vihamiehelle tätä tattaripuuroa. Ai. Tai sitten tota sienikastiketta, kun ei möykyt edes oo mitään sieniä. Hyi helvetti. Pitääks sun tollasii puhu, kun just olis tarkoitus ruveta skruudaa? Mut ehkä mä otan vaan lasillisen vettä. Vai löytyyks täältä mitään miestä väkevän? Arska hei, älä perkele ota mitään. Kun nyt kun sun katsittaa paskalla, niin vois nopeasti nykästä lärviä. Mitään, kun mä oon painona tällä puolella. Vai oliks Vepelä sitä rommia tai Albori Aquavitti? Kuule ystävä kallis, se lekkeri lojo mun punkautuan hytissä. Et lähetääks yhdessä hakemaan sitä poikamiesten pulloa? No ei varmaan lähetä. Mut otetaan kupit mukaan, niin se on niinku hygienisempää. No missä sä oot sitä Flindaa uittanut? Kun tiedät sä mitä mun mummovainaa mielestä hygienia meinas? No mitä? Sitä et pesi vehkeensä vaikka ei ollut edes menossa treffeille. Niin. Mut se oli hirvees räkäle. Tai kyseli aina niinku kiusallaan. Tiedätkö, Artsi, mitä on savoks ilman saastuttaminen? No. Se on ilman pillu. Ja lammasjuhlat on kilipailu. Kilipailu. Tämä kuuli just yhä Tseppälän Masalta, kun kuulaa urkuja mun bändis nykyisin. Niin. Samoin kuin tänne, miten erottaa ruotsalaisen ja suomalaisen baaritiskillä. No. No suomalainen tilaa kato votkan jäällä ja ruotsalainen jätkä voilla. No joo, mä tunnenkin pari ruotsalaista. Ja loppujen lopuksi luvassa oli kuin olikin huusholli-piispaa ja herkkuparrua. Riippakelit roikkuen Ismo käytteli instrumenttiaan kuin aikamies, joten lahjoitin hänelle lemmenlippaani avaimet ilomiehin. Kuntosarvi sykähdellen hän työntyi syliini ja antoi heti aamutuimaan aikamoista haipakkaa. Kirjoita ja kerro, kuinka Koe-eläinpuisto ohjelma on vaikuttanut sinun elämääsi osoitteella Radiomafia, Koe-eläinpuisto, postilokero 17-00024 Yleisradio. Siis Radiomafia, Koe-eläinpuisto, postilokero 17-00024 Yleisradio. Myrsky vaan yltyy, eli eikö tässä nyt kannattaisi koukata johonkin suojaisaan poukamaan tämän pahimman myrskyn ja myräkän ajaksi, eikä vaan kertoa näitä vitsejä kaikessa rauhassa, kun ei kerran peräprutkukaan tunnu käynnistyvä. Joo, mutta tiedätkö miten helpommin saa kitinä loppumaan laivasta, hei? No miten? Jättää kundikaverin kotiin. Tää oli niinku Repelle. Joo. Sekin koko ajan vaan valittaa ja vinkuu. Kyllä. Vai on meillä ollut ihan kivaakin välillä. Mut hei! Tiedätkö, miksi heteromies valitsee ystäväkseen mieluummin naisen kuin koira? No miksi? No kun naista voi kusettaa puhelimessa. Tää Motti on kyllä nyt ihan sykönä. Onkohan tää jotenkin niinku kastun? No varmaan vähintään. Tiedätkö muuten, mistä toi selipaatti yleensä johtuu? No? Tosta saamattomuudesta. Saamattomuudesta? Joo. Niin varmasti joo. Täällä merillä tulee aina mieleen kaikkia kummia juttuja. Tai sitä niinku hokee jotain hölmöjä sanontaa, että pysyis paremmin hereillä. Näköjään. Tai edes täysjärkisenä. sekään ei takaa vielä mitään. Niinku jotain tällaisia, että olipa lyhyt pätkä, sano Pimu pornofilmin jälkeen. Tai otanpa hiukkasen, sano ydinfyysikko. Tai tää ystäväni tässä vieressä. Kyllä katsoi, että me helvetti tonne mereen toi jättää. Jaha. Mihinkäs vittuun mä taas jäinkään, mietti gynekologi palatessaan ruokatunnilta. Mä lautsun jo. Näitähän riittää niinku vähän joka lähtöön. Joo, riittää, kiitos. Vielä on yks hei. Siellä on pysyy sanon spitaliini noustessaan naisen päälle. No vähän taidettiin onneksi ajautua nyt suojaisampaan paikkaan näiden kallioluotojen väliin, vai ollaanko me nyt ihan oikeasti Karilla? Ai Karilla vai? Karilla. Meinaat sä Aholan Kartsaa? Kun silläkin on mökki tai joku rantahuvilla Ranskassa. Älä Kartsa, niin on Karilla. Joo, et pitäis joskus kyllä yllättää se hamppari.
Kun eikö se ole yksi pörröpää tai tää Lietteen terska piipahtanut pikavisiitillä siellä Villa Karitassa? Joo, kun Makkonen oli vielä kysynyt Tertsalta, että olit lomilla. Tuliks paljonkin ulkoiltua? Niin Tero oli vaan kalpeena vastannut, että mitä nyt sieltä parvekkeelta kävin oksentamassa. No ei taida Aholan kartsakaan sit enää kutsua sitä kylää. No ei varmaan. Mulla vois kyllä olla käyttöön sellaiselle söpölle ponihäntä poitsulle. No tietoviisas kaveri Lietteen Tero. Tai kauhean kivasti se osas keskustella, kun häppäri terassilla just hiljattain tavattiin. Häppäri terassilla. Tai on tästä nyt tietysti jo 2-3 kuukautta, kun näin kylmällä voisi jäätyä jökötin tai paleltuun peenis. Kyllä, kyllä. Jos terassilla istuttaa. No varmaan paleltos. Mut terkkuja vaan Tötsälle. Sä oot ihan oikeesti mun idoli. Vittu, kun ei edes lupaa vai... Kisko nyt vaan. Vai miten kiskois kaksin käsin? Niin kuin niitä norjalaisia öljyn poraajia, kun Repsan kanssa koetettiin houkutella hömpsyille. Norjalaisia öljyn poraajia? Niin, tai Oslon satamassa saatiin äkkilähtö, kun eihän ne mitään miehistä parhaita ollutkaan. No ei kai. Jumalauta! Ihan tavallisia tenuneniä vaan. Et vieläkin panee oikein niinku vihaks, kun mä hullu vielä tarjosin niille tyypeille koko illan. Kun tarkoitus oli juottaa ne hiipparit humalaan ja sit houkutella tänne paattiin jatkoon. Mut saatana, katsistaan nyt sit kuitenkin arskakaan vaan maattiin tuo kipparihytis, kun Repa halusi omassa hytissä vähän huilata välillä. Niin, tää mun juontajakollega ja joka paikan höylä Aarinen iso pitkä Tenkanen sai pestin tähän paattiin jo Helsingissä viime yönä. Ja mä itse lensin helikopterilla Tukholman kautta Travemyndeen, mutta te olitte jo sieltäkin ennättäneet jatkaa matkaa. Eli melkoista haipakkaa tää kumivene taitaa tollasella parinkymmenen hevosvoiman perämoottorillakin varustettuna täydellä vauhdilla tarjota, vai kuinka maailman ympäri purjehtia Mika Kerava? No, on tässä 160 heppaa. Oho. Samoin kuin siinä toisessa, missä tosin irtos ne kiinnityspultit ja se putosi täydessä vauhdissa ja luultavasti räjähti Tuusan nuskat jossain tuolla Itämerolla. Täällä perämoottori. Kyllä. Mä olin itse silloin kyllä lepotauolla, että Repa osaisi paremminkin kertoa siitä valitettavasta tapahtumasta. Kun se saa se moottorinkin sit maksaa, kun tää potski on vaan niinku vähän lainassa. Joo. Tai vuokralla sieltä Vantaan venekerhon vuokraamosta. Kun tää Black Velvet on ainoa kumivene, missä on näin ylelliset tilat ja on vielä 3 kerros. Siis mikä sä sanot, että veneen nimi oli Black? No Black Velvet eli mustaa samettia. Kyllä, kyllä. Vaikka Repan mielessä Blackjack olisi ollut vielä parempi nimi. Ai sä paskamaahan pääset flygaan niinku helikopterilla. Saat laskeutua oikein pintaliitäjä kuteessa vaijeripallossa tähän paakkiin. Niin, tai siis pintasukeltaja, Narska. Pintasukeltaja, kun ne pintaliitäjät on ihan erikseen. Oliks mä sit lupautunut lähteä tämän homopariskunnan mukaan purjehdusreissulle? No näin, kuulemma joo. Kun mä en muista mitään muuta kuin sen menomatka sinne liikennelaitoksen pikkujoulupippaloin. Oli varmaan pippalo. Ja sit ne napsi Raatasen tarjoamat napanderit. Vai niin? Et mitäköhän tyrmäystippoja siinä komppikitaristin kokispullossa oikeesti mahtoo olla? En tiedä. Vaikka oli mulla aika hyvät pohjat jo ennestään. Just sellainen niin sanottu peppikänni. Mikä helvetin peppikänni? Ai et sä tiedä vai? No ikinä kuulukaan. Se on sellainen, kato, kun aamulla herää apina ja hevosen välistä. Niin kuin Makkonen viime reissulla Jenkeissä kuulemma. Hyi helvetti. Oh yeah, my name is Tenkanen. Arne Tenkanen. Ja Radiomafia suora koeläinpuisto ohjelma alkaa lauantaisin heti kello 18 uutisten jälkeen. Nyt vaan hittapullisen syöksyhampaan takas sorteihin ja lopetat läppimisen. Sori vaan, mut mä en oo mikään rööriroomi. I like girls. Oikein niinku jääköttää ne ämmät, kun niille pitäis jotain kokkikoulua kuulemma pitää. Niin. Et mä sanoin sille yhden Lassille, et pidä sä ne tunnet, kun kuiteskin kuolaat pimpin perään.
Oliko niin erikon? Toisin kuin me pikkasen niinku tyylikkäämät ja tasokkaavat tango kavaljeerit. Sä puhutut itse tässä. Niin, kun vielä alkaa Make tai Markuksen kanssa olla se latinalaistanssi kohta puolin kohdalla. Se on varmasti näkemisen arvoinen. Niin, et vielä kun saadaan päätettyä, että kumpi meistä kolleista vie ja kumpi vikisee. Vai vikistääkö vaan molemmat, kun sehän on nyt niinku vuotiaat. Enää ei olla kuule pelkästään pehmomiehiä, vaan jäsenet jäykkinä jahdataan ihan avoimesti jotain jandua. Ja jos ei se muuten mun kanssa humputtele, niin mä huudan täysillä ja voi ruveta vaikka kiljumaan, että ota no mut, niin, tai no anna niin, mulle munaa, mä haluun munaa. Et kyllä siinä sit suostuu vähän varovaisempikin vellihousu. Kyllä, kyllä. Tai niin sanottu epäilevä Tuomas. Vaikka itse asiassa tuoppi tai stope tahtoi itse laittaa sen lävistyksen siihen letkun päähän. Ja tatuoida mun kuva keskelle pakaroita. No niin. Et mun suu on just no siinä. Niin, eiköhän me kuunnella välillä vähän musiikkia, eli Pasila antaa palaa. Vaikka mä sieltä, toimiks tää ampumaan teki umpikela? Koita nyt, hyvä mies. Mut heti kun vähän tyyntyy tää myrsky, niin mä ajattelin tempasta jonkun lepakkorauskon tai tonnikala, kun no tää saa kala pikkuhiljaa kovaa nälkää. No lepakkorauskojahan täällä varmaan on. Tapa hyvin lentää, joo. Ja sitä repe ryynivelliä ja spyttapuuroa mä suostus kruuna. Ettei sangat saa suhka vetää napansa. Ei minä semmoista sua. Me käytiin muuten just Raineri ja Joren kanssa kiskomassa keistiöstä komeimmat hauet. No no. Tai nykyisin harrastetaan nyt vesua sitä ekologista kalastusta. Mitäs se sellainen on? Nyt kun saadaan kala, vaikka sellainen 10-kilainen jeddän jötikkä, niin joo, pikkasen vaan pidetään kädessä ja otetaan kuva ja stikataan takas veteen. Älä helvetti. Joo joo. Ja illalla kun päivän saalista juhlitaan porukalla, ne otetaan suuteuteen viinaa ja syljätään pois ennen kuin nielastaa. Ja tää on tosi juttu niin hullulta kuin se kuulostaa. Joo, ihan varmasti. No, kai kestäkin sen verran näitä luonnonsuojeluasioita ymmärtää, että oot ollut mukana, kun niitä pölysotkemiä lintuja ollaan pesty. Pesty? Se on niin sotkemassa niitä lintuja. Eli nykyisin on olemassa oikein sellainen pesukone, missä niitä öljysiä vesilintuja ja joutsinia voidaan pestä. Kato, saatan. Ja ne saadaan sillä koneella kyllä puhtaiksi ja luultavasti ne jäisi henkiinkin, jälleen linkouksessa aina menisi joku helvetti pieleen. Linkouksessa? Niin. Niin ja stadissa sitä upopesukarhua tai passelia vuokraa ainakin yksi kellokankarainen kaveri. Tai se sama jätkä, kun sanoi, että se meinaa olla ensi kesänä Tapanilan tangomarkkinoilla yön teltassa. No, mutta eihän Tapanilassa ole mitään leirintäaluetta. Ei, kun se jimppa meinaakin olla ollut teltassa sen yön. Joo. Keltääs niin ilkeesti keikuttaa, että se on kohta taas kurat housussa. No, siltä kuulostaa. Haitaa ja haisee. Te ette pojat voi käsittää, miten mua väli oikein niinku vapisuttaa pelkkä ajatus. Et alla on 1,5 kilometriä kylmää vettä. No ei tässä niin paljon ole kai vettä. Ja tuolla olisi Hollannin rannikko just kohta näkyvissä. Et eks me sille voitais suunnistaa seuraavaksi? No kipparilta pitää sun sitä kysyä. Joks jostain läki, mitä tää sun miesystäväs mulkku oli joku viime yönä ennättänyt tussilla töhertä? Mitä sulla nyt mulkussa lukee? Turpa kiinni, repe. Näytäis nyt kaverillekin sitä sun teltta keppiä tai... Kerro, keskisalkoa. Ei tarvii kaivaa esiin, kun kerro, mikä se turpa kiinnittää. Kun aluksi mä luulin, että siinä luki A niin kuin arska. Ja Mika luuli, että siinä on A ja M. Että niin kuin arska ja Mika. Mut siinä lukikin Adam. Adam. Viitain se näky. Kun sä käännit kylelles. Kulli varrella niin, lukee Adam. Kun oltiin saatu riisuttua ne housut. Ai jaa. No mä ite huomasin vasta kustessa, että se lukee Amsterdam. Amsterdam? Niin. Että se on nyt Lehtisen raikan juttu, kun sä tykkää tehdä kavereille aina kaikkia jullikoita. No tää voi olla vähän mauton sketsi tai vitsi, mut tiedättekö te miksi kuuromykkä masturboi vaan yhdellä kädellä, hei? No miksi? No kun toisella kädellä täytyy voihtia. Entäs, miten äiti rankaisee kiroilevaa kuuromykkää lasta? No mitenhän se rankaisee? No tietysti lapsen kädettä saippua lähe.
Et sä sunkka pelkillä käsivoimilla sä kiskas tuosta konetta käyntiin, kun sit on gaso lopussa. Älä sano, katsotaan. Mut yks Kinnusen Ilpo kertoi yhden jutun, kun vantaalaiskundi oli taksissa stadissa ja se vossikkakuski oli sit ruvennut lämpimiksi ja arvuttelee, kuka on se, jolla on sama äiti ja isä kuin mulla, eikä ole mun sisko eikä veli. En tiedä. No se olen minä. No niin. Joo. Kotiin palattua se Jannu kertoi innossaan vaimolle sama juttu, kuka on se, jolla on sama isä ja äiti kuin mulla, eikä ole mun sisko eikä veli. No tässä olit, en tiedä. No se on eräs helsinkiläinen taksikuski. Ja tän samalla häiskällä oli niin paha hajunen hengitys, et se kun käveli Kallion paloasema ohi, niin pelastuslaitoksen vainajien etsintäkoira alkoi aina kauheesti aukkua. Hyvin helvet. No yhden metrokuskilla on sama vaiva. Paha hajunen hengitys. Tai se on nykyisin tallipäällikkönä siellä Sporahalle. Ja se valitti, että ketään ei tunnu kiinnostavan se kuskeen kahvihuoneen siivoaminen. Et siellä on nyt sellainen tapa, että joka äijä pyyhkii jalat kynnysmattoon aina siinä ovensuussa. No niin. Siis silloin kun mennään ulos. Tai niissä kolmoset kurussa on nykyisin pahimpaa ruuhkaakaan niin ahdasta, että kukaan ei mahu istumaan, ei edes kusku. Vai niin? No näki istuu just hiljattain yhden kuskin sylissä, kun kyröteltiin sinne Koskelan hallelle. Ei se arskataan olla kuitenkaan. Tääkin se vaunu yöllä oli yhtä täynnä kuin ruuhka-aikaa. Ja tää Eelis tai Eltsu kertoi mulle, että se oli ruokatunnilla käynyt kenkää kaupassa. Ja sinne oli sit lapsinut sisään joku vanha horisko ja valittanut, että myytti hänelle väärän jalan kengän. Ja vielä molempiin jalkoihin. Vaikken olekaan mikään viihdekanava tai helppo nakki. Hän kehui mammutti meijereitäni mansikkapulliksi ja juotuamme vielä yhdet oluet, esittelin hänelle riippuvat puutarhat yhdellä repäisillä. Uskaltaisinpa väittää hänen olleen ilmeestä päätellen entistäkin hämmästyneempi, vaikka vikkelät sormet jo vaeltelivat sokeritoppavuorilla ja suu hamusi punapäisiä rusinan nässiköitäni ahnaasti avoimena. Karjamafian koeläinpuisto lauantai-iltaisin suorana lähetyksenä kello 18.20 ja uusinta keskiviikon ja torstain välisenä yönä. Sopivasti tuntuu taas Tuulikin tyytyvän, eli mä ajattelin nyt ottaa yhteyttä Malmin lentokentälle ja sieltä pitäisi helikopteripalvelu JH:n taitolentäjä ja pimeä lentopilotti Jukka Haarman lentää yhdessä hujauksessa tänne Hollannin rannikolle. Eli tällä hetkellä koordinaatit kertovat sen verran vähän meidän sijainnistamme, etten näitä kompassilukemia vitsi ääneen ruveta lukemaan. Satelliittitutkakuvassa näkyy kuitenkin selvästi jopa aluksen ääriviivat sekä veneen perässä vedessä kelluva öljylautta, minkä on pakko olla tästä prutkusta peräisin, oli Mika sitten mitä mieltä tahansa. No joo, en mä vastaan yritä väittää. Ei, kun se täältä moottorista vuotaa kyllä öljy. Mut toteasin vaan, että Reinolla kaatui kapustissa se kreikkalainen oliiviöljypullo ja joo, sitä hätkiä piti huljuttaa välillä vedessä. Ja tämmönen jumalaton öljylautta siitä. Tää voisi olla yksi selitys tolle öljylautalle. Se on selitys. Vai onko tää pelkästään niinku mun itteni luomaa fantasia? Se on Mika sitä nimenomaan. Niinku ne miespuoliset merenneidot tai meripojat, mitä mä aamulla näin munasillaan siellä yhdellä luodolla heiluttamassa niitä hepskeikkuleita. Tälleen niinku edes takaisin oikein roisin näkyy. Rauhoitu. Ei kun meitä tullaan ihan kohta kuule hakemaan, tai mä en nyt arskasta tiedä, että haluatko jatkaa tätä purjehdusta ja maata tuolla krapulaisena. Mä joka tapauksessa saan helikopterikyydin Helsinkiin heti, kun Haarmajukalle saadaan vaan toimitettua se sanoma tai viesti. Ai, onko se Jukka nimeltä? Kyllä, Haarma Jukka. Onkohan se sama Jukka, kun sai häälähäksi, sulla se koirapennu, no, minkä kanssa tiedä. Tuore aviopari mietti sit sitä häyötä uudessa asunnossaan. Joo. No, se pentu tietysti pelossaan livasti kuset koko lattiamatolle. Yksi, kimmasti Jukka. Parin tunnin kuluttua se koirapentu pissas uudestaan matolle. Kaksi, Jukka karjas. Oinuloista koira kusas taas siihen matolle. Kolme, sanoi Jukka sävyisesti. Otti yöpaidan laatikosta revolveri ja ampu. Koirapennu kylpyhuoneessa. Jumalauta. Vaimo tietysti kauhistu. Minkälainen hirviö sä oikein olet? Yksi. Sano Jukka ja työs revolverin pyömättäkin taskuun. Halo, sen Antsa tässä. Helolta ja halloo.
Kyllähän miekin on kiertänyt jo jonkun verran tätä palloa. Milloin hiihtämällä ja milloin jalan. Mut se onko sain pilkkimällä kerraakin kalaan. Kun siellä Pyykäniemes aukasoo radion, niin jo vittu hiljenöö se hiihtostadion. Kun elokkapuista porukat rupijaa rappaamaan. Ja toisiaan ja vieraitaa milloin tappaamaan. Ja onhan siihen miekin jo välle ollut mukana. Hiihtohaalaret heilumasko perää pukaamaan. Ja lauantaishan myös sitä kuunnellaan tykätään. Sen tahisko Anun persiin se paruun lykätään. Kello 18, kun se alkaa, niin mie vilahuttelen Anitaan keskijalkaa. Siihen myökin, kun elukat köyritään. Ja menneiden vuosikymmenten musiikin tahis möyritään. 10 pistettä ja kultainen mitali koeläin puisto. Kun he antavat arvon hiihtomestari moisto. Joka tapauksessa mä kiitän nyt ainakin kaikkia Radiomafian koe-eläinpuisto-ohjelman kuuntelijoita seurasta ja samalla muistutan matkaimenta ja mannekiini Tarja Loposta sekä isännöitsijä Kulli-Olli Granströmiä siitä ensi viikon musiikkivisailusta. Eli niitä kysymyksiä kannattaa jo ruveta miettimään ja tiukan paikan tulen pyytää virka-apua vaikka Lietteen Terolta, jolta mä kuulin muuten tämän seuraavan tosi tarinan. Eräs Helsinkiin hiljattain muuttanut raahelaisnuorukainen tapasi yökerhossa mukavan nuoren naisen, jolta hän kysyi suoraan, pääsenkö mä 500 markalla sun sänkyys. No, köyhä opiskelijatyttö hyväksyi ehdotuksen ja he viettivät tytön luona lemmiskellen koko viikon. Nuorukainen maksoi tytölle joka yhdynnästä 500 markkaa. Viikon kuluttua hänen oli kuitenkin lähdettävä töihin, siis tämän nuorukaisen. Ennen lähtöä nuori mies kysyi tytöltä, etkö sä ole se Rimpan Ritu Raahesta. Tyttö oli hämmästynyt, mutta myönsi olevansa kyseinen henkilö. Mä näin nimittäin sun äitiäs Raahessa ja hän pyysi mua toimittamaan sulle 10 000 markkaa. Näkemiin, kuulemiin ja moi. Katoppas Jössi, kun löytyi säkin pohjalta suuria 10 porkkana. Se on porkkana. Tää on samanlainen kuin sillä Samilla. Eli onks hänelläkin yhtä mittava? Ei vaan yhtä likainen.